Lennon aikana kuului musiikkia, oli lentäjän ja tästä näkyy esimerkki myöskin laskeutumisesta, ja kuten huomasitte, niin tässä ei kovin pitkää maantiepätkää tarvita niin laskeutumisessa. Niin, musiikki, jonka lentäjä Sunshine oli toivonut, oli suomalaisen Henrikin Herman tuntema Sabaton, ja kappale oli Karun Leikka Rex, eli 2012, joka oli kaikki suomalaisen. Thank you.